Iltapäivän aurinko lämmitti säätytalon kivirappusia. Me kaikki peräsimme oikeutta ihmisarvoiseen elämään. Ahneus on korvannut kohtuuden, keinottelu rehellisyyden. Välistäveto on elämän viisautta. Häikäilemättömyys siirtyy isältä pojalle. Nyt saa riittää! Mielenosoitus kulkuen lähti rönsyilleen liikkeelle. Kaupungin isä suojeli meitä 5 millakkaratsukolla. Koulut, kodit ja viestintävälineet kasvattavat kuuliaisia, markkinatalouskelpoisia, kuluttajakansalaisia. Nyt saa riittää! Minä en verhoutunut mustaan huppariin, en kätkenyt kasvojani Guy Fawkes naamariin. Marssimme Aleksin katukiveyksellä, vyöryimme sporakiskoilla, vastustimme kapitalismia. Palasin bussilla Marssilta kotiin. Vallilan puistossa nuori tatuoitu mies työnsi piikkiä lihansa. Nyt saa riittää! Ihmisarvo mitataan pankkitilin saldolla, demokratia toimii pippurisumutteella.